Edellisessä videossa päästi siihen, että mä olin ostamassa Rauman kirjanpitopalvelu Oy liiketoimintaa. Niinhän siinä kävi vuonna 2005. Tällä hetkellä on ilta, kun mä teen tätä videota. Ja mä tässä mietin, kun katsoin kameran kuvaa, että täällä on aika hämärää täällä takana. Ja mä mietin, että ehkä tämä sopiikin tähän videopätkään paremmin kuin se aurinkoinen ilma, mitä on päivisin ollut, kun on kuvailu videoita. Mä olin siis tuntenut Terhi Koiviston kauan, ei nyt mitään vuosikausia, mutta kuitenkin aika kauan. Ja me oltiin oltu sillä tavalla, että aina kun oli ollut jotain koulutuksia, välillä jo tili- ja veropäivilläkin, mutta varsinkin Tikonin järjestämissä koulutuksissa, kun meillä oli molemmilla Tikon, niin me oltiin yleensä lähdetty sinne reissuun yhdessä. Oltiin oltu samassa hotellihuoneessa, säästetty rahaa siinä, kun turha ottaa yhden hengen huonetta molemmat. Ja oltiin sitten monta kertaa puhuttu vähän kevyesti ja ohimennen siitä, että säästettäisikö me kuinka paljon, jos me ihan oikeasti löytäisiin hynttyyt yhteen ja pistettäisiin vain yksi toimisto. Ja mietittiin ihan oikeasti, että paljonko sitten säästettäisiin kaikissa vuokrassa ja kaikissa käyttökustannuksissa. Ja aika hyvin siinä jossain kohtaa jo mietittiinkin, että se olisi varmaan aika hyvä juttu. No sitten oltiin Tallinnassa kerran ja oltiin sitten Tikonin koulutuksessa ja siellä oli joku luennoitsija, en muista enää kuka, mutta hän puhui sitten tämmöisistä emergenteistä ominaisuuksista, eli kun kokonaisuus on enemmän kuin osiensa summa. Ja sitä siinä sitten, kun mietin, niin mä aloin ihan tosissani sit laskemaan, että miten sitä oikeasti säästettäisiin, kun laitettaisiin yhteen. Ja paperillahan se näytti ihan sairaan hyvältä. Näytti, että siitä me saataisiin kumpikin vähän parempaa tuottoa työllemme, kun tällaisia kiinteitä kustannuksia pystyttäisiin vähentämään. Ja niin siinä sitten kävi, että siinä ennen juhannusta, juhannusviikolla tai siinä oikeastaan juhannuksen aikana se tapahtui se muutto 2005. Mä sitten ostin Terhin toimiston liiketoiminnan. Ja silloin muistan vain sen takia, että se oli juhannus, kun silloin tässä meidän toimistossa seurattiin, kun Raumanmeren juhannuksen jonot meni tosta, kun me laitettiin paikkoja kuntoon täällä. Et siihen aikaanhan RMI oli täällä sellainen juhla, että täällä oikeasti kadut täytty jonottajista tuonne kaupungin ulkopuolelle asti. Et nykyisinhän asia on hoidettu vähän fiksummin siinä mielessä. Mutta tosiaan Terhi ja hänen työntekijänsä Kirsi tuli sitten meille finansiaanin työntekijöiksi ja jatkettiin sitten sille. Siitä alkoi semmoinen 7 vuoden periodi, mikä oli kyllä sellaista vuoristorataa, että oli hyviä ja huonoja. Ja näin jälkikäteenkin on tosi ikävä todeta, että loppujen lopuksi niitä huonoja taitaa olla enemmän kuin hyviä. Et jos me sellainen neutraalisti koita asiaa miettiä, niin ei se mitenkään fiksu siirto ollut. Ja yksi isoimmista jutuista on ehkä se, että me oltiin Terhin kanssa hyviä ystäviä, mutta nykyisin ei nähdä koskaan. Eli tämä on aina sellaista, mä varoittelen monia yrittäjiä, että älkää aloittako ystävän tai sukulaisen kanssa yritystoiminta, mutta varsinkaan älkää aloittako ystävien kanssa, että se ystävyys on entistä. Mutta silti mä ostin sitten yhden hyvän ystäväni yrityksen ja hän tuli tähän sitten töihin, vaikka olikin työntekijän roolissa, mutta silti. Huonostihan siinä sitten kävi. Mutta miksi ja miten, niin siitä vähän enemmän. Meillä olihan siis silloin sitten minä itse, sitten oli Taina ja Anu, Sinikka, sitten Terhi ja Kirsi. Että aika paljon oli lisääntynyt siitä, mitä joskus aikana olin aloittanut. No sitten tuli Jaana. No ei tämä Jaana, joka meillä oli aikaisemmin ollut, vaan ihan eri Jaana, joka oli paljon ammattitaitoisempi ja hoiti sekä kirjanpito että palkat. Ja sanoin aluksi silloin, kun aloitin näitä videoita, siellä kun puhuin sitä koulusta, niin silloin mä sanoin, että mä olin päättänyt, että mä en englantia tarvitse. Ja totesin siinä kohdassa, että enpä olisi tiennytkään, että kuinka väärässä
väärässä sitten olin. Ja nyt tuli se kohta tässä kohtaa, että kuinka väärässä olin. Mä en oikein tiedä itse asiassa, miten se tapahtui. Mä lupasin yhtä yritystä auttaa ja vähänpä sitten mä löysin itseni tilanteesta, että meillä oli noita OL3-yrityksiä, eli kun tässä Rauman lähellä Eurajoella rakennetaan ja rakennetaan edelleen, no nyt se alkaa ollakaan jo pikkuhiljaa valmis. Mutta aloitettiin silloin rakentamaan ydinvoimalaitosta, Olkiluoto kolmosta. Puhutaan siis siksi OL3:sta. Yhtäkkiä mulla oli niitä asiakkaita täällä aika monta. Ja heistähän ei sitten kukaan suomea osannut. Heillä oli johto ja työntekijät ja kaikki oli aina sitten jostakin tietystä maasta. Et meillä oli niitä Ranskasta ja Saksasta, Puolasta, Slovakiasta, Portugalista, olikohan jostain muusta vielä, nyt en muista, taitaa ehkä olla siinä kaikki. Ja sitten tuli yksi iso asiakas, sovin sitten puolalainen iso yhtiö ja johtajat kävi täällä ja lainasin jopa ensimmäiseen, kun tiesin, Rauman kauppakamari tämän asiakkaan meille ohjasi ja mä tiesin, että puhutaan isoista luvuista, niin meillä olevan Tainan miestä lainasin tulkiksi, kun hän osasi puolaa hyvin. Ja että varmasti puhutaan oikeista luvuista, ettei tuu mitään väärinymmärryksiä, kun numerot aina englanniksi oli mulle sit vielä hankalampia kuin ne sanat. Ja no sitten se tuli sitten selväksi, että he oli asiakkaaksi tulossa ja tehtiin hyvissä ajoissa sopimus. Ja mun oli sitten ajatuksena, että nyt pitää sitten hommata erikseen palkanlaskija. Että tulee niin paljon palkkoja, että siellä puhuttiin isoimmillaan semmoisesta noin 400 henkilöstä. Ja kuten nyt varmaan jokainen ymmärtää, että se on melkein koko päivä duuni. Niin mä tarjosin sitten Jaanalle ja Sinikalle tätä hommaa, mutta tietysti Sinikalla nyt on, että hän ei englannin kieltä edes oikeastaan osannut ja ei ainakaan riittävällä tasolla ja hänellähän oli töitä, kädet täynnä. Että hän ei tietysti ollut kiinnostunut, mutta ei ollut myöskään Jaana kiinnostunut pelkästä palkanlaskennasta ja tällaisesta duunista, niin sitten piti palkata joku sitten ihan siihen sitä varten. Niin mä palkkasin Tuijan. Ja Tuija on tosi supermukava. Siis mä tykkään Tuijasta edelleen ja aina silloin tällöin nähdään jossain. Ja mun mielestä Tuija oli sellainen henkilö ihmisenä, että sellaisia työntekijöitä kun olisi, niin elämä olisi ollut paljon auvoisempaa. Hän ymmärsi, että mä parhaani yritän ja arvosti niitä etuja, mitä meiltä sai ja arvosti myös jostain syystä. Ihan tykkäsi, että mä olin hyvä pomokin, vaikka mä en kyllä oikeasti sitä ole, mutta hän ymmärsi, että mä oon oikeudenmukainen. Ja sehän on yksi sellainen asia, mitä mä kyllä koen, että mä olen, vaikka muuten en niin kauhean hyvä pomo olisikaan. Tuija opiskeli sitten lisää sitä palkkahallintoa ja itse asiassa onnistuttiin tekemään oppisopimuskoulutuskin hänelle, vaikka hän oli palkkoja vähän jo laskenutkin. Mutta hauskinta tässä oli se, että oppisopimus toteutettiin ajantiedolla. Tuossa muutama video sitten puhuin Koskisen Jaanasta, joka oli mun kanssa samalla kurssilla ja joka nyttemmin sitten omistaa ajantiedon, niin Jaanan kanssa sitten sumplittiin ja saatiin tämmöinen Tuijalle tämmöinen oppisopimus, mikä tietysti oli mulle sitten vähän edullisempi kuin kouluttaa Tuijaa muuten. No, sitten siinä elämä kun jatkuu ja tuntuu, että aika hurjasti koko ajan tapahtuu kaikkea, niin sitten mä lupasin ottaa semmoisen Ludmilan meille näyttöä tekemään, kun hänellä oli näyttö antamatta. Hän opiskeli taloushallinnon ammattitutkintoa muistaakseni. Niin hänen oli vaikea sit saada paikkaa, koska hänen äidinkielensä oli, tai hän oli kotoisin Valko-Venäjältä ja puhui kyllä suomea, mutta ei nyt toki tietenkään ihan, kyllähän hänestä kuulitte, ei se hänen äidinkielensä ollut. Niin hänen oli vaikea päästä minnekään paikkaan, kun puhelimessa sitten koitit selittää ja toisessa päässä ei haluttu sitten varmaan ehkä niin kuunnella, kun oppisopimuspaikkoja ja työssä oppimispaikkoja ja tällaisia harjoitteluja ynnä muita, niin niitä on muutenkin vaikea Rauman kokoisessa kaupungissa saada. Niin mä sitten sovin Kruutin Ritvan kanssa, joka oli opettamassa siellä, että millä saa tulla meille. No sitten hän vaikuttikin tosi pätevältä ja tosi pystyvältä. Hänhän oli näitä töitä tehnyt kotimaassaan ja oli tosi jämpti. Ja
Sitten mä sovin hänen kanssaan ensin, että hän jää niin kuin meille määräaikaisen työsuhteeseen. Et sovitaan, että tonne kesän yli. Ja ajattelin mielessäni, että kun meillä on sitten noita kesälomia pyörimässä, niin mä tuuraan ne sitten tosi kivasti, eikä tarvi mun aina sitä kaikkea tehdä. No sitten kuitenkin kävi niin, että siinä tuli asiakkaita koko ajan lisää, ja sitten kun se Ludmilan työsuhde olisi loppunut, niin hänellä oli jo ihan omia asiakkaita, että ei hän oikeastaan mitään tuuraamaan ketään ehtinytkään. Niin sitten mä vakinaistin hänet. Sitten hänestä tuli meille yksi työntekijä, vaikka mulla ei ollut kunnolla hänelle edes niin kuin paikkaa. Et hyvin aluksi hän oli meidän neukkarissa, ja sitten rakennettiin semmoinen pieni työpiste hänelle tuonne muiden jatkoksi. Et onnistuttiin hänet sit saamaan samoihin tiloihin muiden kanssa. Mutta hän oli ihan tyytyväinen siihenkin, ja oli tosiaan ihan hyvä työntekijä siinä mielessä. No mä itse kävin koko ajan Helsingissä. Mullahan oli sitten se Taloushallintoliiton hallitus, ja se oli sitten siihen aikaan jo Taloushallintoliitto. Et olin itse hallituksessa silloin, kun nimi ja logo ja nämä kaikki muutettiin. Et tultiin kirjanpitotoimistojen liiton siitä ympyrälogosta Taloushallintoliiton sitten tähän kolmiolokoon, mikä se nykyään on. Mutta työt sujui ihan kohtuu hyvin, koska olihan meillä nyt ihmisiä herran aika. Et toki ei voi niin sanoa, etteikö mulla tekemistä olisi ollut. Et Terhi toki oli ammattitaitoinen ihminen täällä ja pystyi neuvomaan niin työntekijöitä kuin asiakkaitakin sellaisissa asioissa, missä olisi muuten tarvittu mun apua. Mutta kyllähän mulla oli niitä kirjanpitoja niin paljon ja huolehdin osasta näistä Olkiluoto-jutuista ihan itsekin, että kyllä mulla aina se aika, kun mä olin sitten täällä enkä ollut Helsingissä, niin olihan mulla töitä ihan hirveästi. Koko ajan oli tekemistä, että sitä ei tarvinnut niin kuin miettiä. Mutta sitten mitä tapahtuukaan, niin vuonna 2007, niin mehän yhtäkkiä päätetään sitten, me ostetaan Euran tilintoimisto. Että lisää vaan laajennusta. Siis tämä on ihan näin jälkikäteen ajateltuna, niin ihan hullun hommaa. Siis minä, joka en oikeasti ole johtaja, niin minä olen vaan laajentanut ja laajentanut sitä toimintaa. Ja ostettiin sitten tosiaan toimisto, missä oli kaksi omistajaa. Tämmöisiä vähän vanhempia rouvia, jotka oli eläkkeelle jäämässä, ja he eivät ihan siinä kohtaa, mutta aika pian sen jälkeen. Ja siellä oli kaksi työntekijää, Leila ja Ossi, jotka jäivät sinne sitten vanhoina työntekijöinä, ja he ei nyt tietenkään kaikkia töitä ehtineet tekemään, koska siellä oli ollut kaksi omistajaa. Tosin nämä rouvat ei ollut koko päiväisesti töitä tehneet, niin että sitten kun me kuskattiin niitä töitä tänne meille Raumalle, ja mä olin siellä sitten aina kerran viikossa, niin kyllähän me ne ehdittiin ja pystyttiin tekemään. Mutta voisi sanoa, että se oli kyllä ihan mielenkiintoista, että me kuskattiin toki tänne töitä ja tehtiin niitä täällä, mutta mä kävin siellä kerran viikossa. Eli mun elämä oli sillä hetkellä sitä, että mä olin välillä Helsingissä, välillä Eurassa ja välillä Raumalla. Ja joka paikassa oli töitä ihan riittävästi. Et täytyy sanoa näin, että siihen aikaan, just siihen kohtaan, kun se oli pahimmillaan, niin siihen kohtaan mä en kyllä haluaisi palata. Et mullahan oli kuitenkin myös Helsingissä yhdessä kohtaa niin semmoiset reilu 70 päivää reissuja. Et toki siinä on nyt ei ole pelkästään nämä kokous ja tällaiset, vaan siinä on myös kaikki koulutukset, missä mä itse kävin, mutta joskus laskin. 2 vuotta peräkkäin oli sellaista, että 70 päivää, vähän reilu, tuli vietettyä siellä Helsingissä vuoden aikana. Et siihen liittyy se, että tässä Taloushallintoliiton hallituksen ja työryhmien lisäksi, niin mulla oli tällaisia Yritys Suomen siihen valmistamiseen liittyviä projekteja myös sitten. Olin niin kuin liiton edustajana siellä. Ja sitten tosiaan sen lisäksi oli sitten Eurassa viikoittain. Ihan aina en pystynyt, koska joskus olin sitten Helsingissä silloin, kun olisi pitänyt olla Eurassa. Mutta sitten tosiaan Raumalla sitten koitin tehdä niitä omiakin töitä, ja se nyt jokainen voi arvata, mitä se tarkoitti, että nehän tehtiin sitten niinku iltaisin ja viikonloppuisin. Et se oli aika hurja aika, että siihen mä en todellakaan haluaisi palata, vaikka en haluaisi kyllä muutenkaan tuohon aikaan. Mutta varsinkin siihen asiaan ja siihen kohtaan, niin ei koskaan enää. Et jossakin se raja menee, mihin yksi ihminen pystyy ja mitä voi tehdä. No sitten mä rekrytoin Niinan. Nyt ei puhuta siitä Niinasta, joka on meidän yhdessä yritysasiakkaassa töissä. Mutta hän oli meillä ensin täällä Raumalla.
hän niin kuin oppi täällä, että mitä pitää tehdä ja miten. Ja mä opetin ohjelmaa ja opetin asiakkaita. Hän teki niitä eurolaisia asiakkaita, mitä me tuotiin tänne. Ja alun perikin ajatuksena oli, että hän sitten lopulta menisi sinne euraan töihin. Hän alkoi jossain kohtaa kyselemään, että joko hän pääsisi sinne euraan. Hän koki jotenkin, että täällä on painostavaa ja täällä on jotenkin, että hänestä ei täällä tykätä. Mä silloin jotenkin ajattelin, mä en nähnyt sitä. Mä ajattelin silloin, että Niina on vaan herkkä. Mutta en ymmärtänyt, mistä on kysymys. Et vähän myöhemmin sitten opin kyllä tämän asian ja sen, että täällä Raumalla erilaisuuksia ei hyväksytä. Et se oli meillä valitettavasti sellainen piirre. Et jos jollakin oli vähän jotain erilaista työsuhteessa tai elintavoissa, niin se ei sitten ollut hyväksi. Mutta silloin mä en tosiaan valitettavasti sitä nähnyt. Mutta hän siirtyi sitten euraan ja oli siellä ihan tyytyväinen. Me juhlittiin siinä euran toimiston 40-vuotisjuhlat. Ne oli hauskat juhlat. Ne pidettiin ihan siellä euran pirtillä. Ja ne oli ihan tällaiset, niin kuin voisi sanoa, vaikka 50-vuotiaat jollakin ihmisellä tai jopa häät. Tämän tyyppiset juhlat. Ja meillä oli tosi hauskaa. Kaikki ohjelma hommattiin eurasta. Euralaisia esiintyjiä ja asiakkaat oli tosi tyytyväisiä. Se oli hauskaa. Et semmoinen tuli niinku euran kanssa kohdettua. No, eurassa oli vähän aikaa myös yksi miestyöntekijä. Mun on nyt valitettavasti sanottava, että mä en ihan varmaksi muista, oliko hänen nimensä Jari. Mun mielestä oli. Hän tuli sinne palkkoja laskemaan ja vähän tekemään myös avustavasti kirjanpitoja, mutta aika pian kuitenkin tuli esille se, että eihän tilitoimisto ei kuitenkaan ole hänen työpaikkansa. Hän oli ollut kunnallisella sektorilla jonkun verran ja ihan hyvä tyyppi, mutta ei tilitoimisto maailmaan. Hän ei vaan niin kuin sopinut siihen ja sitten mun oli pakko sit sanoa hänelle, että mä en jatka sitä työsuhdetta. Että sen sitten irtisanoin siinä. No, siinä kyllä kävi niin, että siinä yhteydessä huomattiin myös se, että kun meidän työmenetelmät oli tehostunut ja oli muutettu asioita ja ihmiset oli oppinut käyttämään ohjelmia, niin ei me oikeastaan hänen työpanostaan edes tarvittu. Että sillä kolmella hengellä siellä pärjättiin ihan hyvin. Et siinäkin mielessä tietysti oli ihan asiallista ja aiheellista hänen työsuhteensa sitten lopettaa. No sitten kuitenkin ehkä tämä, kun siellä oli ollut tämä kaveri ja se kaiken kaikkiaan oli vähän aikaa ollut erilaista, mitä olikaan, niin sitten Niina kyllästyi siihen ja Niina sanoi, että hän lähtee. Hän sitten myöhemmin haki ihan saman alan töihin kyllä muualle, mutta hän lähti sitten meiltä. Ja se oli tietysti valitettavaa, että kun oli just oppinut ja näin, mutta en mä sitä taas kokenut, että se olisi ollut sinänsä ongelma. Että jos ajatellaan, että jos ihminen ei viihdy, niin silloin se ei ole hänelle itsellekään hyväksi. Niin sitten ihan siinä niin vietettiin läksiäiskahvit ja Niina sitten tosiaan lähti. No sitten mun piti kuitenkin palkata sinne joku. Niin sitten mä taas aloin rekrytoimaan, mutta en pistänyt ilmoitusta lehteen. Mä oon elämässäni tosiaan sen yhden ihan ensimmäisen pistänyt. Mutta muuten on sitten seurannut Mollin sivuja ja näin päin pois ja kysely ihmisiltä. Että kun mulla on esimerkiksi tullut avoimia työhakemuksia, niin mä oon niitä säilyttänyt ja sitten myöhemmin kysellyt, vieläkö oot vapaana. Et tällä tavalla aika moni työntekijä on sitten mulle niinku tullut. Niin sitten mä löysin semmoisen Erjan tuolta Nakkilasta. Ja Erja oli kyllä huipputyyppi, tai on edelleen. Erja on toinen niistä, mistä mä voin ihan vapaasti heti sanoa, että oli todella onnistunut rekrytointi. Erja osasi hyvin. Ja Erjalla oli motivaatiota oppia uusia asioita. Ja Erja osasi niin kuin tavallaan selvittää asioita itse ja oppi hirveän hyvin uusia asioita ja halusi oppia uusia asioita ja otti kokonaisuuksia haltuun ja kehitti toimintaa ja hän oli tosi niin kuin hyvä löytö, että ihan oikeasti voidaan puhua, että hän on löytö. No sitten siitä jonkun ajan päästä niin Ossi ilmoitti, että Ossi hän lähtee. Että hän koki, että hänellä on liikaa töitä, hän haluaa tehdä vähemmän, hän aloittaa itsekseen niin, että hän tekee vain muutamien sukulaisten kirjanpitoja ja näin päin pois. Mutta Ossi lähti fiksusti. Ossi ilmoitti melkein vuoden aikaisemmin, että hän on suunnitellut, että hän lähtee. Ossi teki tilinpäätökset ja lähti siellä sitten kesälomien aikoihin kesän jälkeen. Mun mielestä se oli fiksusti hoidettu.
Mun mielestä se oli fiksusti hoidettu myös sen takia, että sehän kertoi, että hän luotti minuun. Hän kertoi minulle, että hän aikoo lähteä kesän jälkeen ja kertoi sen heti alkuvuonna. Hän sanoi mulle itse, että hän ajatteli antaa mulle aikaa sitten järjestää töitä. Mä olisin voinut siinä kohtaa sanoa hänelle, että lähde heti, mutta hän tiesi, että mä en sano niin. Hän luotti siihen, että asiat hoidetaan fiksusti. Ja niin mä pyrin myös hoitamaan ja ollaan edelleenkin kyllä ihan puhevälissä, jos satutaan näkemään. Et mehän nähdään aika vähän tietysti, kun hän on siellä Eurassa ja mä Raumalla. Mutta jossain koulutuksessa, jossa aina välillä saatetaan nähdä, niin kuulumiset vaihdetaan ilman muuta. Että ollaan siinä myös hyvässä välissä. No sitten kun Ossi lähti, niin mä kyselin sitten naisilta siellä Erjalta ja Leilalta, että tarvitaanko uusi ihminen sinne, mutta he olivat sitä mieltä, että ei tarvita. Ja tosi hienosti he tiivisti sitä omaa työtahtiaan ja tehostivat toimintoja ja järkeistivät niitä. Et vaikka sinne jäi melkein yhtä paljon töitä, että Ossin mukana lähti tosiaan Ossi näitä sukulaisia ja muita tämmöisiä hänet kauan tunteneita yrityksiä, mutta todella vähän. Et meidän liikevaihto siellä Eurassa ei käytännössä katsoen pudonnut, itse asiassa, jos oikein tarkkoja ollaan, niin vähän jopa nousi sitten seuraavan vuoden aikana. Mutta naiset hoiti sen kahdestaan. Ja kuitenkin ilman, että he olisivat mitään ylityötä tehneet, niin hoitivat hienosti. Ja mä kävin siellä edelleen sitten itse kerran viikossa. Mä kävin siellä Ossin huoneessa. Et siellähän sitä oli sitten hyvä duunia tehdä, kun se oli tyhjänä se huone. Ja siinä se euran puoli niin kuin sujui ihan hyvin. Et nyt eurassa menin jo vähän ohi sen aikataulun, missä me ollaan nyt vasta tässä historiassa Raumalla. Mut eura sopi siihen kohtaan kertoa tässä kohdassa. No Raumalla taas meillä tämä tila, missä me oltiin, niin kävi vähän ahtaaksi. Et se oli aika matala ja sieltä pakkasi vähän happi loppumaan, kun meitä oli kuitenkin sit tosiaan aika monta. No sitten Matti, tämä Työkalurauman omistaja, joka oli meidän vuokraisäntä, kun me oltiin siinä yläkerran huoneistossa, niin mehän oltiin Työkalurauman yläkerrassa. Niin Matti sanoi mulle sitten kerran, että hän on lopettamassa Työkalurauma, hän jää eläkkeelle. Että tiedäks mä ketään, kuka voisi vuokrata ne tilat, niin mä tulin itse katsoa niitä, mä totesin, että me voidaan vuokrata nämä tilat. Että me luovutaan sitten yläkerran tilasta ja tullaan tähän alakertaan. No Mattihan teki yläkerran tilasta asuntoja ja vuokrasi meille tämän alakerran. Ja nyt me ollaan edelleen, olen täällä näissä samoissa tiloissa. On jossain kohtaa ehkä maininnut, että mulla on tilaa paljon. No varmasti on. Meitä oli tosiaan täällä, niin olisikohan nyt ollut 8 parhaimmillaan. Ja nyt mä oon täällä yksinäni ja mun mies tosin käyttää osan tilasta. Mutta kuitenkin, samoissa tiloissa on edelleen, mihin me silloin muutettiin. Ja mä sitten siihen samoihin aikoihin rekrytoin vielä uuden ihmisen, semmoisen Tarjan. Ja Tarja tuli meille sillä tavalla, että kun Tarjan ensimmäiset työpäivät tuli, niin meillä oli muutto menossa. Et Tarjallahan ei ollut työpistettäkään ennen kuin sitten täällä uudessa toimistossa, mutta Tarja oli tosi fiksu. Hän tarttui muuttolaatikoihin ja käytti ensimmäisen työviikkonsa oikeastaan siihen, että hän muutti. Hän muutti pääasiassa toki meidän toimiston yleisiä tavaroita, mutta mun tavaroita, koska mä en pystynyt heti olemaan mukana siinä, että mä vaan pakkasin ja huolehdin, että kaikki sujuu ja muut sitten aika pitkälti kanto niin kuin omia tavaroitaan ja sitten yhdessä tietysti apujoukkoja pyydettiin myös, niin kannettiin sitten työpöydät ja hyllyt ja kaapit ja tämmöiset kaikki. Et saatiin sitten kuitenkin se muutto sitten sujumaan. Osa tavaroista oli sen verran isoja, että ei noista väliovista mahtunut, niin että jouduttiin tulemaan ulkokautta, vaikka meillä on tuossa rappukäytävässä tänne ovi, siinä samassa rappukäytävässä, missä mennään sinne yläkertaan, missä oltiin. Mutta tosiaan niin ovet oli sen verran kapeita tuo takaovi, että kierrettiin ulkokautta. No sitten Tarja hoiti, kun Tarja tuli, niin hän hoiti kirjanpitoa ja palkkoja. Hän hoiti ihan suomalaisten yrityksenkin kirjanpitoa ja palkkoja, mutta hän hoiti myös näitä ulkomaisia. Et niitä koko ajan tuntui tulevan vaan lisää. Sitten hän kävi myös meillä oli yksi asiakas tullut, jonka luona me käytiin tekemässä sekä kirjanpito että palkat. Me hoidettiin ne meidän järjestelmällä, mutta me käytiin siellä, niin että tosi tämä aineisto ja kaikki palkka-aineisto oli periaatteessa niin kuin siellä. Ja se, miksi me saatiin sen, niin se on hyvä opetus siitä kaikille tilitoimistoihmisille, varsinkin jos teette yksin, että dokumentoikaa, ihan oikeasti dokumentoikaa. Tämä oli semmoinen keissi, että siellä oli tällainen kirjanpitäjä palkanlaskija, joka kävi eri yrityksissä.
Ja hänellä ei varsinkaan, hänellä oli joku toimistokin, mutta hän kävi niin kuin, ja hän oli käynyt myös täällä ja yrityksessä. Ja hänellä oli ihan superhyvä muisti, niin hän ei koskaan ollut oikeastaan pistänyt mitään ylös minnekään, koska hän muisti. Sitten hän ajoi autokolarin pohjoisen reissulla ja menehtyi. Ja sitten me jatkettiin siitä hänen töitänsä ja oli ihan mielenkiintoista jatkaa esimerkiksi palkkoja, missä oli erilaisia urakkalaskentoja, kun urakkalaskennan kaava ei ollut missään. Aika kauan kesti ennen kuin me laskemalla löydettiin niistä valmiista palkoista, miten siinä on tapahtunut ja miten se sitten saada laskettua, koska mitään dokumenttia missään ei ollut. Et ihan sivujuonena tässä se, että dokumentoikaa hyvät ihmiset kaikki, mitä te teette ja miten laskette. Aina joskus niitä voidaan tarvita. No, sitten tämä isompi yritys, mistä mä joskus tuossa aikaisemmin puhuin, jossa meillä Sinikka laski palkat ja meillä oli siellä sitten henkilö siellä töissä, tämä toinen Niina, joka oli siellä yrityksessä sitten tekemässä hommia, niin siellä oli sitten jo Niina jäänyt äitiyslomalle tässä jossakin kohdassa ja hänellä oli sijaisena Tea. Tea oli semmoinen supersuloinen, ihana nuori nainen ja sitten Teakin jäi äitiyslomalle niin, että oli tämmöinen hauska tilanne, että meidän äitiysloman sijainen jäi äitiyslomalle ja hänellä oli sitten toi sijaisena niin Taina, ja joka nyt taas on siis eri Taina kuin se, joka oli meillä täällä Raumalla töissä. Niin Taina taas oli vähän vanhempi naishenkilö, joka oli hyvin pätevä ja hyvin tämmöinen tietoinen siitä, mitä teki ja oli tehnyt vaativiakin kirjanpitoja, niin hän pärjäsi siellä tosi hyvin ja hänestä oli sitten tämän toimitusjohtajan mukaan niin ihan sellaista keskusteluapua hänellekin, että hän tykkäsi tosi paljon. No sitten Niina siinä jossain kohtaa piti tulla takaisin äitiyslomalta, mutta sitten just siinä kohtaa, kun hän oli niinku tulossa takaisin, niin hän päätti, että hän ei tulekaan, että hän menee Orakselle töihin kirjanpitäjäksi. Ja menikin sinne sitten, toki myöhemmin sitten muutamien aikojen kuluttua siitä, niin perusti oman tilitoimiston, mutta tosiaan hän ei sitten tullutkaan töihin meille. Et siinä kohtaa sitten Niinan työsuhde loppui, mutta toki Niinan kanssa ollaan tekemisissä ja Niina tulee meille työskentelemään alihankintana vielä tässä tämän tarinan kuluessa parhaimman katastrofin päällä ollessa. Mutta sitten kun Tean äitiysloma loppui, niin Tea tulikin meille Raumalle töihin. Tämä Taina jäi sinne yritykseen tekemään töitä ja Tea tuli tänne meille, tänne Raumalle. Ja se olikin sellainen oma juttunsa, mikä avasi mun silmät aika paljon. Että siinä oli monenlaista semmoista merkkiä ollut tosiaan, että Eurassa työskennellyt Niina, kun oli meillä, niin hän sanoi, että täällä ei ole oikein hyvä olla. No sitten kun Tea tuli tänne meille, niin mä yritin tehdä kaikki niin kuin ihmisille aina niin kuin mukavaksi, että meillähän on laaja työterveyshuolto. Ja sitten meillä on liukuva työaika, mikä on hyvin joustava, että ihmiset saa pitää niitä vapaitaan ihan, voi vaikka kerätä koko päivän itselleen vapaaksi, mikä ei ole liukumien tarkoitus, mutta mä sallin sen ihan ja mun mielestä oli ihan kiva, että ihmiset sai pitää sitä vapaata sillä tavalla kuin halus ja silloin kun halus, kunhan nyt huolehtii, että omat työt tulee tehdyksi. Meillä jopa hieroja kävi työaikana. Meillä oli kaikennäköistä tällaista, mä niinku kuvittelin jotenkin, että ihmiset olisi sitten niinku tyytyväisiä. Mutta se ei vaan ollut totta. Mä tosiaan kehitin toimintaa ja mä koitin kehittyä myös itse. Et mähän kävin Taloushallintoliiton sellaisen JET-koulutuksen eli johtamisen erikoistutkinto tai joku tällainen. Ja siinä sitten tosiaan yritin opetella sitä johtamistakin ja sitä, että miten asioita pitäisi hoitaa. Mutta ilmeisesti en oppinut riittävästi. Tai vaihtoehtoisesti tämä meidän porukka oli vaan osittain toivotonta. Tai asenteet oli ehkä jotain muuta, mitä olisi tarvittu. Ehkä mä en ollut mikään helppo tyyppi kuitenkaan. Mähän on siis ihminen, joka ulkoapäin katsottuna niin näyttää siltä, että mulla ei ole ikinä mikään asia vaikeeta. Sehän ei tarkoita sitä. Kyllähän mullakin niitä pohdinnan aiheita on ynnä muita, mutta asiat vaan on sellaisia, että mä en niitä niin kuin ääneen pohdi. Mä ratkon ne itse yleensä itsekseni ja pääsen lopputulokseen. Ja päälle päin varmasti näyttää siltä, että mulla ei mitään ongelmia koskaan ollutkaan, että kaikki sujuu.
niin sellaisen ihmisen kanssa tietenkin työskenteleminen sellaiselle normaalille ihmiselle, joka nyt näyttää hyvät ja huonot päivänsä, niin ei aina välttämättä ole hyvä. Mutta se ei silti selitä sitä, mitä meillä täällä tapahtui. Että meille kävi niin, että Tea ei meillä ehtinyt kauaa olemaan Raumalla, kun hän sitten sanoi, että hän lähtee. Että häntä painostetaan täällä. Että kun hän käyttää esimerkiksi liukumiaan niin, että hän tulee aamulla myöhemmin ja tekee sitten illalla niitä sisälle, niin se ei, toiset ei tykkää. Ja mä jossain kohtaa koitin sitten sanoa, että ei kai sillä ole väliä, että milloin joku on pois. Että jos täällä kuitenkin aamulla on joku 8, kun meidän toimisto aukesi 8, niin mitä silloin väliä? Mutta jotenkin se oli yksi asia niistä, mikä ei sitten miellyttänyt. No sitten kun Tealla ihan heti ollut kokopäiväisesti sitä tekemistä, että mä opetin hänelle uusia asioita ja oli tarkoitus kehittää sitä hänen toimenkuvansa niin, että hän olisi ottanut sellaisia asioita hoitaakseen, mitä mä olin tehnyt, koska hän olisi niihin pystynyt, kun hän oli hoitanut ihan itsenäisesti siellä meidän asiakkaan luona niitä töitä. Et oli tarkoitus häntä opettaa, mutta hän sitten just ennen meidän yhtä tämmöistä palaveria, missä oli tarkoitus tätä toimintaa kehittää, niin hän ilmoitti, että hän ei enää tule sinne palaveriin eikä hän tule enää töihin, että hän ei jaksa, että häntä painostetaan täällä. Se oli aika semmoinen shokki, kun mä tajusin, että se mitä oli tämä toinen Niina puhunut aikana, että se oli varmaan totta, että meillä ei täällä ollut hyvä olla töissä. Ja mä kun itse koitan aina saada, että ihmisillä olisi hyvä olla siellä, missä ne on, koska mä koitan kohdella ihmisiä niin kuin mä haluaisin, että minua kohdellaan, niin mulle se oli aika järkytys, kun mä tajusin, niin kuin, että ei ole todellista, että meillä täällä mun omistamassa yrityksessä työntekijät painostaa toinen toisiaan. Että nyt on pahasti vielä. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä pidin meidän siinä yhteisessä palaverissa semmoisen, kerroin, että ei tule ja miksi ei tule. Ja kerroin, että hän ei enää ole tulossa. Että hän kokee tämän niin raskaksi. Osa oli yllättynyt, mutta pahinta oli oikeastaan se, että nekin, jotka tajus kyllä, mistä oli kysymys, niin ne oli omasta mielestään ihan oikeassa. He eivät kokeneet millään tavalla, että he olisivat toimineet väärin. Sellaista ei tullut ollenkaan, että voi kamala sentään, että en mä tajunnut, että te ottaa sen noin. Vaan ihmiset ihan aidosti tunnusti, että joo, se ärsytti mua, kun se teki noin tai näin tai näin. Ja kun mä koitin sanoa, että aikuiset ihmiset, että pitäähän ihmisten tulla toimeen, vaikka ei tykkäiskään. Mutta heidän mielestään siinä, että he oli ihan avoimesti ja suoraan ilmoittaneet niitä asioita ja vähän painostaneet toista muuttamaan tapoja, että siinä ei ollut mitään väärää. Heidän mielestä he saa toimia niin. Niin se oli mulle semmoinen ensimmäinen shokki. Ja se oli sellainen juttu, missä mä niin oikeastaan ajattelin, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Että mä oon kaikkeni koittanut tehdä ja nyt jotain on tapahtumassa. Valitettavasti tämän jälkeen alkoi tapahtua monenlaista muutakin. Että tää oli semmoinen alku kaikelle ja sitten se jatkuu seuraavassa tarinassa.